No niin, terve taas kaikille, kun näette. Se on Klapa täällä jälleen ja ProPilkki jatkuu haasteiden merkeissä, eli jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin, eli haastekilpailu nelonen. Ja nyt tehdään tehtävä 10 minuuttia aikaa ja mennä punnitukseen totta kai voittaa kisaa, eikö tulla toiseksi vähintään ja voittaa kisaa. On niinku kolmas ehto, nyt on pakko voittaa tämä. Tässä on kaksi kilpailijaa minun lisäksi, eli tämä on niinku helppo. No pelit on tosi huonoja varmaan ja tämä on minun vakkari paikka tässä. Tällä alalla on tosi paljon särkikallaa, sen minä tiedän. Tässä on niinku satunnaisesti iso ahmeta tässä ja täällä on pasuuria ollut monesti tässä ja täällä on pasuuria myös. Okei, nyt vaan 10 minuuttia rennosti, otetaan voitto kotiin. Ja sitten katsotaan mikä on toinen tehtävä. Jos toinen tehtävä on helppo, semmonen noppeli niin tehdään sekki. Jos ei oo, niin sitten mennään sitä lehmidamen kakkostehtävää hunttaamaan taas kiiski. Sitä ei lasketa kuin normaali. Pitää olla kaikki lajit tätä kiiski lasketta, niin kuin tiedätte. Eli tuo oli hutiikalla, vielä 0 grammaa painoa. Joku kilo tässä varmaan riittää aika helposti. Tarviiko sitä aika, en ole varma. Mutta niin kuin tämänkin tehtävä voi kuusta hunnaa syönnillä totta kai. Nyt näyttää siltä, että kala ei syö sitten. Joo. No, kyllä se kohta ruppee ahven puremaan, kun tässä vähän aikaa erotetaan syöttiä, tulee se kohta iskee joku kilo ahven tuohon ja se lähettää varaan tai istumaan. No, hiljasta on kyllä. Joo, vaihdetaanpa avaan tuossa samantien, että ei mene liikaa aikaa tähän, koska aika on vaan 10 minuuttia ja tuo meni ihan random paikka, tuli kiinni pilkkinykkät tuolla. No jos tässä osaa ottaa kallaa, tuo jotain nostaa, ei hitsi anu. Toivon mukaan irtos, tää oli syötin testaus vaan. Joo. Ja matalla on niinku näette, ihan niinku ollaan tässä melkein karttu pohjaan koko ajan. Joo. Nyt, oliko tuo tärppi vai näinkö mä harhoja? Saatoin ihan harhojakin. Pääsikö oottaa vai tuota vappaa kahto, niin saattaa aina välillä hämätäkin. Omat niinku aivot. No, nyt on kyllä hiljasta. Joo, kalanikin kävi nykäisemässä, kun lähti tuo palaa tuolta. Tai sit se oli tuolle, en muista. Jaas. Nyt ollaan niinku useissa tällä menolla. Ei. Nyt se nykää se. Oi hittu, mä lähdin vaihtamaan avaantoa, se oli kiinni se kala siellä. Nyt oli liian malttamaton, meillä on 0 kallaa. Moi voi, kalaa mutta 0 grammaa painoa. Ja ollaan pilkitty jo noin pitkään, niin ei hyvältä näytä. Niinku näitä etenkin meni pilkkiä uudestaan näitä kisoja. Näihin mennä sitä turhaa aikaa. No nyt on iso. Tai no isohko. Joo, pasuuri se on hyvää. Nyt vaan 10 tuommoista niin on tyytyväinen. Se riittää sitten 100 varmasti. Oliko se vaan se yksi kalaa? Jaas. No vähän se nykkii, mutta varovasta on kyllä. Ja kohta on kisa jo puolin väliin, huhhuh. Joo. Mä oon siellä mattoa ollenkaan, sen näköjään vei tulla vielä pudas sulla kaikki. Nyt tarvittaa jo loppuun vähän tuuriakin kohta. No sieltä saattiin toinen kala, elä oo kiiski, hyvää. Ne on vähän 100 grammaa painoa jo. Tai no vasta. Tunnut edetä mihinkään tuo, nyt nykkii. Eikö vaan äkkiä seuraava ylös. Joku kairaa vieressä, onneksi lähti pois, sillä ei syö. Ja sieltä seuraava, nyt on iso, nyt on iso, nyt on iso, tulee ylös.
jes, iso pasuri. Tuo niinku aika paljon auttaa jo. No niin, rupeaa näyttämään paremmalta tämä homma, kala rupeaa syömään jotenkin, niin... Nyt vaan muutama kala ylös, niin ollaan voittaja, nyt on taas suukot hyvän kone, sulkava hyvää. Tuo on nätti kala. Joo. Tuo on 4 lajijakki, sekin on positiivista. Ja nyt seuraava, nyt on iso, nyt on ahve oltava. Ja pasuri, jahas, 227, no niin ollaankin tämä kisa voitettu ja... Eli 3 tähteä tulle, ellei sitten olla myöhässä punnituspaikalta, mutta se on tuskin tapahtumassa se. Seuraava ylös sulkava on nyt, kyllä, arvasin. Noniin, näin se homma kääntyi nopeasti. Nyt vaan tuo aika pilkittää loppu, niin päästä eteenpäin. Tästä mennään haasteessa vähän taaksepäin. Tää nähdään. Taso ei, iso tärpi, mutta pieni kalaa. Niin kohta rupeaa tulemaan, mutta vartin kilpailua varmaan, että ne sitten menee yksi per jakso. Tosiaan, mutta... Tässä mennään näitä haasteita pikkuhiljaa eteenpäin, ennellä mikä kiire on. Tässä on kun kevät aika näitä pilkkiä ja... Sitten niinku tulee niitä pitempiä, kun se on niitä voi sitten pilkkiä. Ja vaikka vähän leikatakin tylsiä kohtia pois. Ja sitten vaan pilkkii kaikki videolle. Se on yksi vaihtoehto. No niin, sieltä ylös seuraava hyvää. Ahventa nousee, ahvenet meni kärkkeen kappaleen määrissä. Se oli 33 grammaa, okei. Okay. Ahve on aika pientä ollut, mutta onneksi tuo pasuri on ollut ihan hyvällä syönillään, tuo iso. Ahven taas, kyllä. 33 grammaa, 32, okei. Okay. Nyt on tässä ahven parvi näköjään. Tämän kokoista ahventa löytyy. 3 minuuttia, okei. Okay. Ja nyt on iso tärppi, mutta pieni kalaa. Joo, 34 grammaa, 33, okei. Okay. Semmonen. Nyt tulee sitten 27 grammaa ahven seuraavaksi. Nyt meni kyllä ihan ohi tuo tärppi. Joo, tässä lähtee tuo mato irti. On vaan semmonen tunne nytte. Kyllä, osuin oikeeseen. Ja tuolla niinku näköjään tuolla muut kartassa, tai yksi tannut vasemmalla juoksee, eli sillä ei syö kalaa. Mä oon tämä isompi kuin 27. Pasuri. 81, hyvää. No, mikä tässä onkiessa? Kaikki tulee varma voitto. Jos ei muuta sitten. Jos tulee tappio, niin sitten mä oon kyllä pettynyt. Voi sanoa, että huhhuu. Taas meni helppo nyky ohi. Näin se, mutta niin en tiedä miksei käsi liikkunut. Varmaan on niin hidas sitten. Seuraava vielä kerätään pilkkiä muutama. Nyt on iso tärppi, mutta ei ole iso kalaa. Tuo lähtee kohtaan juoksemaan. Ja tuolla tuo yksi niinku Anu on niinku kaadunut koko järven täytteen reikiä varmaan. Ja seuraava. Joo, nyt on isompi. On tuo varmaan ahven. Maassuuri, okei. Vielä on aikaa, niin tässä on niin tosi lähellä tuo ranta, niin voidaan pilkkiä ihan loppuun asti melkein. Seuraava, no se irtos nyt, okei. Syödit loppu. Aletetaan tuo kärpäsen toukka tilalle ja toivottaan parasta taas. Vaikka pari kalaa tähän loppuun, niin voi olla ihan tyytyväinen. Kuitenkin meillä on, tässä on niin 13, 14, 16, meillä on 17 kalaa nytte. Niin tähän niin aikaa ihan semmoinen kohtuutulos. 18, vielä ketetään ainakin yksi onkia. Ja tota mitään riskejä, kun tuossa on niin lyhyt matka, että se on niin aikaa, jos ei tule mikään saan kilo ahvelta, niin... Ei vittu, mä en kyllä rantaa nyt. En otakaan riskejä, että aika juoksee niin saamarin nopeasti.
Olisi tullut iso kalli, olisi ollut niin myöhässä, olisi isolta niin tärpän, niin olisi tullut runsaasti myöhässä. No en olisi tiennyt, kyllä tiedä. No, ollaan parannassa nyt ainakin. Mikä on seuraava haaste, en muista yhtään. Mutta varmaan voittanut tästä ainakin tuli. Se on selvä homma. Ei Hermanni ja Anu nyt ainakaan meitä haastanut tänne. Joo. Yksi jäi nollille just. Olisiko yhdellä kalalla toki saa voitettu? No niin. Erikoispalkinto, ahven kuppi. Kiitos. No niin, huomasin kyllä. Aapolahti. Yhtä viisi kalaa. Tulee vähintään toiseksi. No tuu täytyy mennä tekemään, vaan mennä taas sinne. Tänne näin, koska nyt mä haluan niinku pitää nämä videot silleen vartin mittaisen, niin mä haluan kahta pilkkiä. Jostain syystä. Niinku tälle niinku pelille vartti, onko hyvä niinku aina ollut pittuus. Sitten summerikaarille ottaa 20 minuuttia Forsalle samaa. Niin. Ja voi voi, nyt saatais tämä yksi lähtien, mä olisin tyytyväinen taas tähän jaksoon sitten. Jos se nyt tulee heti, niin se tulee vähän lyhyt jakso, mutta kuitenkin yli 10, mutta tietysti kun ollaan pilkitty, niin sitten lyhyt on. Tai niin vaikka pelivideoks vähän lyhyt. Joo, ahven. Sillä se kummittelee se tehtävä, mutta kun ei. Ei vaan niinku tulee nyt sitä yhtä kallaa. Se on kuitenkin niin helppo, että saa hamman, mutta se ei tule. Ei. Joo, ainakin kala on syönillä onneksi, niin se on hyvä. Hyvä merkki. Nyt on pakko olla. Ei. Hirmu tarppi, mutta kun tuommoinen niinku pasuurihan se siellä oli taas. Joo. Nyt nykäsin sanon kerran, otan ylös. No, nyt on iso. Ei. Joo, pasuuri. Tässä kun onkin tunni, niin kyllä se jossain kohin tulee pakosta. Noin, ei. Nyt pahettaa nimittäin syöttiä. Syötin vaihtoina saattaa niin vähän auttaa tuohon kalan kokkoon tai laji ainakin. Saa nähdä nyt ottaa, kun tää vihreä se. Kyllä se otti, mutta se on sama paska taas, joo. Sama ahvenen ryökäle, sillä hyökkäs taas kimppuun ja nyt on nuo toukat ihan irti, mutta jos se haukuttelee ison kalan, niin se on hyvä. No nyt on taas niinku mato viety pois. Joo. Eikö vaan seuraava syötti kiinni. No se oli kyllä tuossa paikallaan, mutta mennään nyt keltaisella. Jos tähän vaikka ottais kiinni. Ei. Nyt on niinku tässä saman koosta pasuuri ollut tämän kaksi jaksoa. Tätä saatana 40 grammasta roskakallaa. Tuli tässä niinku refleksit ihan hukassa. Ei. No nyt on iso tärppi, nyt! Se on 2,5 gramman kalaus tuleva ylös. Kyllä! Wuuu, 356 oma enkka tällä akkontilla, joo. Se oli siinä pojat. Se saattiin tuskien kautta, mutta se saattiin. Eli ensi jaksoilla lähdetään vetämään niinku Haapolahti, ei Haapolahti, kun tämä jäsen nyt oli. Haapolahti, sama järvi kuin äsken. Ja sitten niinku tämän jälkeen pitikin tehdä toinenkin kisa, mä luppaan sen, jos mä vaan muistan. Mutta nytten ollaan kohta päästy puoliväliin, niin eka niinku tutoriali taso lähenee loppuun. Sitten on seuraava tutorialista alkaa kilpataso. Näissä alkaa se taso jo vähän koventua, mutta joo. Kiitos kaikille, se on morjens.